Täällä on porkkana edelleen. Yhä. Jep. Täällä se nyt oleskelee. Ai mitä sä teet? Okei. Riippuu oleskelee. Ui. Täällä sä oleskelet. Oleskellaan. No nyt mä lähden etsimään. Tässä on niinku mun totuuden hetki. Siis nyt me päästään Netheriin. Mäkin tuun. Oleskellaan niin kuin Pertti Erkki sanoo. Vai sanooko? Ei. Miksi? Kattokaa nyt, tää on Netherportal. Totuuden hetki. Toimiiko se? Jos se ei toimi, niin mä katson housuun. Näin. Te saatte kaikki kuulla sen. Pidät siinä ääni. Just tommonen ääni. Ei! Tää on liian pieni! Niin, eikö se Ei tiedä? on. Liippeen. Eikö se Käy tiedä? hakee siitä arvokkuustavarapaikasta 1. Okei. Miksi vaan 1? Tai 2 muuten. 3, 5, 4, 5. Ei oo. Mä saan enää laskea. Voi katsoa. Niin, nyt mä päästään Netheriin. Kunhan mä saan nämä ihmeelliset. Ja sit joskus päästään vielä Endiin. Mutta Mikä se on endi? On sellainen paikka, jossa on Ender Dragon, joka pitää tappaa. Siis tää ja tehdään semmonen siihen. Noniin. Nam. Kuinka monta pöyhevolia teillä on? 5,4. Koska sä saat sanoa, että Lisää. kaikki on niinku... Näytettäis vähän mun arvokkaat tavaroita. Toi pitää ottaa mukaan. Toi ottaa tonne. Toi ottaa tonne. Ne luut. Sonic on vähän likoinen. Ja sit vielä noit sinne. Siis, onko sun ne obsidianit? On. Sitten tule tänne. Joo. Heitä ne mulle. Oota. Kiitos. Sitten mentiin. Rantan tarada. Onko sulla kaktusta? Kakkas. Ei. Tossa se on hyvä. Oliko siellä vihreät väriä? Ei. Siellä oli merilevää. Sitten aloitetaan. Nopeammin. Ois ottaa ne liekat ja alpakaat. Boing, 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 boing. Okei. Totuuden hetki. Sitten mentiin. Ei tää oo endi. Tää on Me päästiin Passuun! niin, Netheriin. Ei Netheriin. Eiku tallille. Paitsi jos ne koko tää juttu räjähtää. Se olisi vähän röy. Koska siellä olisi loputtomasti sänkyjä ja kaikki olisi nukuttava. Se olisi... Pystyy ottaa Onks ne kultaa? Me voidaan vaihtaa niitä pikleteiden kanssa. Ne eipä kuulu mainata täältä kultaa. Joo, mutta silloin jos halutaan niitä bigletejä. Älä. Mitäs Okei, siellä tästä oli vähän huono paikka. Joo. Sekä keksi, että kakku kuoli heti päästyään. Joo. Mä en nyt vähän tehdä sinne paikan. Me voidaan kokeilla. Tää ei oo mahdotonta. Ja muuten mä osaan pelata Minecraftia, mutta mä en tiedä sit mitä. Onko sun vettä? No ei kun... Hei. Se kuivuu. Ai niin, joo. Kuule kakku, miksi ne pitäis käydä väärinpäin? Voiko tää mennä sillä veneellä? Älä tuu vielä. Mä katson miten sulle käy. Ootsi venjää preitsi. Älä mene. Koska ei tää pysty mennä jotain. Nyt odotellaan. Maidane. Älä ei. Älä joo. Älä joo.
Kuitin. Hei, se on vuoro. Mä voin vilkaista, mulla on vilkaista. Ehkä se jotenkin saa tuon. Villa. Villa. Mene väärin. Villa. Kerisee. Se 100. Mikä 100? Oh. Tappaa. No niin, ja keksi kuoli. Kakku enää jäljellä. Nyt sä siis tiedät, mitä pitää tehdä. Mä otan hengen siitä. Viime kerran siis ehkä, miksi tuo 100? Älä sä ota. Miksi 100? Se on sellaista pölyä. Vitsi jumi. Ehkä Haavisto ei voi tulla sinne. Elikö pakko? Kannattaa taistella. Hehe. Kuka Gasti. Gastlit! Tossa mä puolen. Tuu takas. Mä Ei, laitan kuka tänne. toista Gastlit? Ja tänne ei pysty ottaa. Mun Gastlit! Mä laitan tänne. Mä pääsen vain. Tuu vaan Mun ja Gastlit! siihen sänkyyn. Mä en varmaan mun sänkyyn. Joo, ei kannata. Mä oon nopea kuin sä. Hei. Pesi sä tuu vaan käsin. Musta Tulla langas. vaan mä haluun sen. Onko se musta? Valkoinen. Ja tumman harmaa. Hei. Valkoinen, mene hakee se valkoinen. Joo, mä tarvitsen niitä. Miksi ette pysty nimeä niitä jepeiksi? Ei ne oo vielä sitä nililappuja. Hei, tuolla on villa. Ei, se söi heti. Puss. Pissu tällä kertaa. You did. Ja se me tuli mukana nyt. Itse asiassa aika monta siinä mukana. Sitten kun tulee vielä Biglettä ja sit sieltä tulee Gas. Ne ei oikein. Oi. Se on ne kummituskin vai? No niin, Mä siis löysin se löysi kylän. Ja uuden vielä. Ei mikään vanha kylä nyt. Pappakylä. Ota ovia pissa. Voit sä auttaa ja Ui, odottaa? mitä possua? Tämä on. Hieno parveke. Se on vaarallinen parveke. Hieno Niin, parveke. ne on aina ihan kamalan vaarallisia. Se on vihreä matto. Jos tommonen olisi oikeassa elämässä, niin se olisi jo kielletty. Siis käypä kattoo, että myisikö ne sulle jotain vai... Siis Mä varastan niitä daa. varasta! Haha! Ota siitä lehmiä. Lypsä se pois. Tulee yö. Tulee. Nuku kylällä. Mä juoksen. Otit sä sun sängyn pois? Otin. No voi. Voitko sä nyt Mitä? niinku mennä ostaa niitä juttuja?
Dunden, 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 dunden. Din, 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 din. Din, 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 Muutas. din, din. Sun pitää mennä nukkuun. Din, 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 din. Akiva. Heiluta, heiluta. Mene ostamaan niitä possuja. Siellä on arkku. Ui, leipä. Otetaan nyt nää ompu. Potato, potato. Ota leipää. Leikkaa parempia. Mitä takia mä tykkään ompuista. Sitten mä tyhjennän vähän mun kameja. Tyhjennä vaan kamat. Possu. Tätä yhtä kivimurikkaan ei tarviteta. Täällä se sun kylä on. Vähänkö on kiundi. Mutta älä ota mun kamoja. En mä sun kamoja ota. Tai siis älä ota tätä tarkoista mulle. Ai mitä? No mulle nää arkkujutut. Kyllä mä sain arkuista. Mutta se on epäliikaa. Ottakaa sinisiä ja keltaisia kukkia, niin te ottaa niinku väreitä vihreäksi. Ei, se on just niin. On. Mä luulisin niin. Ei se Kyllä ole. siitä saa vihreät väriä, että Mä oon testannut, ei onnistu. mä oon testannut niitä ja se katsoa, jos kyllä saa. Mä teen sitä mulle, se ei onnistu. No niin. Nyt elän pausi. Oi ja. Toosika. Mä oon laiska. Ihan niin kuin mäkin. Sä oot lois. Mä etin uusia alueita, ei mitään uusia maineita. Erilaisia. Kuule kakku, siellä oli Big. Eli Big. Lähet. Hei. No, mun koiralla on muuten liputtanut. Me mennäänkin tätä ei niin vaarallista reittiä. Kakulla on probleema. Mikä probleema? Eikö sä sano, että sulla on probleema, että sä osaat tuoda pois? Ja nyt sulla on probleema, koska mä päätin niin. Okei. Mut niin. Sulla on Mä nyt etin probleema. jotain. Probleema. Ja nyt tuli tämmönen alue. Josta sä etit probleema. Ei vieläkään sitä, mitä mä etin. Oi. No, mitä sä etit probleemaa? Aivan oikein. No, possu, mä menen kohta sinne, missä me asuttiin. Eli probleema. Asuttiin. Eli et asu enää. Ja no aloitettiin. Asutte. Aloitettiin. Miksi sä menet toiseen suuntaan? Tai jos vaikka keksi kattois karttaa. Joo. Ja silleen niin kuin, että kakku pääsisi takas kotiin ja sitten ei ole probleemaa, mutta sitten mä teen uuden probleeman. Koska mä päätin niin. Ja Mä nyt mulla on siis etin probleema. joko viidakkoa tai Koti. aavikkoa. Aavikkoa. Viidakko tai aavikko. Tiiditty, tiiditty. Mun sormet väsyy tässä Keksi, mitä kaivat? Hiekkaa, koska muuten en pääse Netherissä minnekään. Miksi?